Mä oon Sessi. Mä oon Sanna. Me opiskellaan koulutuskeskus Jedulla kosmetologiksi. Meiltä valmistuu kosmetologeja ja kosmetiikkaneuvojia. Mua on aina kiinnostanut kauneuden hoito ja mä haluaisin opiskella itselleni tästä ammatin. Eli mä oon käynyt tuolla parturipuolella opiskelemassa ja mä valmistuin viime vuonna ja nyt mä tulin tänne kosmetologiksi, koska mä haluan jatkaa mun opintoja ja kehittää vähän mun osaamista. Mun mielestä tässä alassa on parasta se, että oppii uutta ja voi kehittää itseään ja voi palvella asiakkaita ja se on niin kuin ollut aina lähellä niin kuin mun sydäntä ja on semmonen mun ammatti. Meidän normaali koulupäivä on täällä semmonen, että me tehdään joko hoitoharjoitteita tai sitten meillä on teoria. Joo. Meillä on nyt käynnissä vartalohoitopalvelut ja meillä on viikossa niin kuin suurimmaksi osaksi hoitoharjoitteita ja vartalohierontaa ja sitten on viikossa yksi päivä teoriatunteja. Esimerkiksi meillä on useasti kynsien lakkaamista, jalkahoitoja, käsihoitoja, kasvohoitoja, vartalohoitoja. Ehostuspalveluita. Joo. Ja joka viikko tehdään uusia asioita, että mennään koko ajan eteenpäin ja jatketaan meidän opintoja ja mennään sillä vauhdilla, että päästään sitten jokainenkin valmistuu siihen omaan aikaansa. Molemmat meistä on tykännyt tosi hyvin olla täällä ja molemmille on semmoinen niin kuin tosi tärkeä juttu ja tykätään palvella asiakkaita ja on niin kuin tuntunut semmoiselta omalta ammatilta. Joo, ja olisi justiin mielenkiintoista päästä töihin tämän jälkeen. Valmistumisen jälkeen mulla on ainakin semmoiset suunnitelmat, että mä menen töihin. Mä oon tällä hetkellä parturikampa ja meidän liikkeessä on myös kosmetologeja, joten sitten menisin sinne. Joo, ja mulla mahdollisesti töihin johonkin kotipaikkakunnan firmaan tai sitten mahdollisesti myös oma yritys.